Kesäkuu vuonna 6, meidän sierra oli melkein uus. Vaille lankkas keväitä. Mä istuin jo takapenkillä, hymy korvissa köytettynä. Dingo lauloi nahkatakkista toivon. Ukki kertoi pienten poikien jatkosodasta, siitä alikersantti-rokasta. En mä tuolloin mistään tajunnut, nautin vain tyttöä. Faija, anna mun naamme, lupaan, että saunaan soratien vien. Muistan kivet ja kannot tän soratien. Mielessäni olin Henritten, ralli-idoli pienten poikien. Faija nauroi, mutsi pelkäsi, mustiin katsoa.